talouden tutkintaan. Kahvin hinta on ollut viime aikoina nousussa. Tilastokeskuksen hintaindeksin mukaan kahvi oli syyskuussa noin 10% kalliimpaa kuin vuosi aiemmin. Kuluttajahintojen nousun takana on raakakahvin kallistuminen. S-Ryhmän Market-kaupan kahvista vastaava myyntipäällikkö Susanna Saari kertoo, että raakakahvin hinta on ollut nousussa viimeisen vuoden ajan Brasilian ja Vietnamin kahvinviljelyalueiden kuivuudesta johtuen. Aiheesta lisää Ilta-Sanomien verkkosivuilla. Julkisen sanan neuvosto keskustelee politiikan toimittaja Lauri Nurmen Sanna Marin kirjasta seuraavassa kokouksessaan 6. marraskuuta. ISN-puheenjohtaja Eero Hyvösen mukaan neuvosto harkitsee tuolloin, ottaako se asian oma-aloitteisesti käsittelyyn. Hyvösen mukaan Nurmen kirjasta käydyn keskustelun perusteella asialla on yleistä merkittävyyttä ja alan käytännöissä läpikäynnin tarvetta. Ex-pääministeri Sanna Marin sanoi tuoreeltaan tällä viikolla kirjasta uutisoinnin